Huomenta kaikki. Tai päivää, se olisi vissiin torstai. Kello näytti olleen jotain 11.05 päivällä jo. Mikäs tässä on? Yrittää muuttaa tunnin rytmiä, että menee päivät nopeammin. Hienostahan on tässä mennyt. Minkälainen ilma siellä on? Ilmahan on ihan normiharmaa. Normiharmaa. Pitäisiköhän tässä kohta nousta ylös. Keittelee vaikka päivä kahvit. Joo, muuttaa tuo tunnirytmi vähän tällaiseen, että nukkuu niin myöhään perkele päivääkin, kun pystyy, tai torkkumistahan tää lähinnä on. Siinä on yksi positiivinen asia. Ei tos syötyykään niin paljon, kun ei aamusta heti rupea vetää mitään ruokaa. Näin. Säästää siinäkin ja kun ei ole sitä köyhällä rahaa, vähän on jääkaapissa enää mitään syötävää nytkään. Pieni säästö se on sekin. Joo, näin. Nyt vois nousta ylös. Olisiko se tasettava tää sängentynkäkin viikonlopuksi pois. Tällästä. Ei tässä taas muuta. Kai se jo on noustava, että se enää nukuta. Ei tässä enää nukuta. Zoomaako tonne asti tämä? No ei se mihinkään zoomaa tälläin. Puhelin. Ei ole muistikorttia vielä kuulunut tuohon kameraan. Varmaan tulee Kiinasta asti eikä Mäntsälän varastolta. Joo, näin. Päästään testaamaan sitä wifi-korttia, jos se toimii. Mutta ei tässä muuta. Ylös, ulos ja vaikka suihkuu ja aamu paskalle ja päivä paskalle ja tällaista. Viimeiset makaryllit syötävä tänään tuossa siltapäiväasti sinnittelys syömättä tässä. Ja sehän riippuu mitä sokerit näyttää. Insuliinitkin jumalauta loppuu, ei saa enää huomenkaan täyttä satsia aamusta. Onneksi rahaa pitäisi Suomen vähän saada, niin saa haettua lääkkeet perkele. Tai mitään! Jatketaan tätä päivää tähän. Huomenta päivä toivotukset vaan täältä tähän.